tänne. Eihän tässä tule mitään. Hankkosta. Ja sulla on ilta pieniä pussia pieniä. No ei. Arppahanko mulla? Ei. No. En anna. Etkä ole? Tässä voisi semmosen pikkusen ympyräpyrähdyksen tehdä. Totsi, et kuvaa. Ei. Minun on tämä kohde. Joo. Nyt ei kuulu, kun ei kuulu. Ai, sinne yks lipsa. Mitä sulla? Ei, suu. Joo. Suriissu on. Mikäs se? Kuitenkin ehtoa tavaraa. Kuitenkin yhtä arvoa. Kylläpä nätti vähän. Kyllä tällä perkele mä täällä. Es mulle teho.
Jos se kallis pitää. Jos se on tuo 6-4, niin tota se saa olla vähän huonommassakin kuulossa. Niin. Mitä näin olen löytänyt? 25 penni. 1866. Onnittelut. Kiitos. Otetaan pussissa. Lähikuvaa vielä. Tuli kyllä ihan nurkan takkaa, sanotaan näin. Jysähti. Jysähti ihan. Vittu, että arvitte folioa. Älä täytyy paskaa.